Itse asiassa nyt täällä puhelin vilkuttelee, katsotaan, eli kuunnellaan. Halo? Hallota. Haloja. Jaha, kenen kanssa on kunnia puhua? Me olen Per-Olof Hirviö. Per-Olof Hirviö? Täältä mistä päin? Hiittisistä mä vaan soittelen. Jaha, Turun puolesta jostain vai? No tää on täällä Turun saaristossa. No vasta, onko teillä nyt, olette itse asiassa ainoa näköjään, kun illan mittaan, joka ilmeisesti on nyt kiinnostunut tästä meidän aiheesta, että matka, jota en unohda. Niin. Onko tämä niin, vai mikä teillä on? On. No, kertokaa nyt semmoisesta matkasta sitten. No, tässä mä sen verran valasen tätä pohjaa, että tämä tarina, minkä mä tässä nyt kerron, niin se on vähän ikävän puoleinen. Ahaa, mutta onko se nyt tämä ei ole semmoinen iloinen muisto. Ajat vähän traagisempi. Tämä on hyvin surullinen tarina. No, mutta kertokaa nyt kuitenkin. Siitähän tässä on kyse, että saa kertoa. Jep. Mistä vain. Niin. No, mä olin poikaporukan kanssa tuossa käymäsellään niin Thaimaassa. Thaimaassa? 1,5 vuotta sitten. Oho, no jaha. Ja minulle jäi sitten jotenkin semmoinen paha maku suuhun. Suuhun? Niin, että jaha. Ikävä kävi siellä. Kävi sillä tavalla, että olin nähtävyyksiä siellä katselemassa ja niin. Maisemat katseltiin ja sitten yhtenä iltana helketti vie. Ennen pois lähtöä ajattelin kamraatti kanssa, että tässä tarvitsisi nyt vähän repäästä kanssa. Niin. Revästä menemään kanssa ja ajateltiin, että mennään oikein panna ranttaliksi ja mennään elokuviin. Ahaa. Ja matkamuistot oli keräät, kaikki simpukat ja kaikki perkeleen kivet, oli pussit täynnä kaikki kamoja. Pussit täynnä? Niin. Jaha, sehän on harvinaista, kun on Bangkokissa oltu. No niin siis jatkataan vain, anteeksi. Että niin. Sound of Musicia mentiin katsomaan. Jaha. Niin sillä tavalla kävi, että mä en tiedä kelle mä tästä sit korvausvaatimuksen lähetän, että kun liput annettiin kassalla siinä meillä. Niin. Ja mä menin sit, niin siinä on sellainen vahtivestari, niin. joka repisi nää lipus. Niin. Niin siinä lipus on sellainen katkoviiva. Niin on. Ja sitä pitkin, mä olen tottunut, että sitä sitten se reviittää. Niin että helvetin kalmunki mennyt ja repääs niin, että siihen tuli sellainen klommosen taittoviiva vielä. Ja tää minun on sit niin kaivellut, että mä tavallisesti kaikki kortit ja laput ja klumppusin säilytän reissulta. Niin tämmöstä mentiin tekemään. Että ei voida kunnollisia palkat sinne, että repivät siitä kohdasta, mistä se pitää repi. Ja sit vielä niin kauhean pahotti mielen multan, kun minä olin ostanut niitä maisemapostikortteja. Niin. Ei ne ollut mitään vitun kuvia. Ei tarvi luulla. Jaha. Niin, minä pakkasin ne hyvin kapsekis. Niin eikö nämä perkeleen kolot lentoasemalla repistä niin, että se yksi, missä on se vuoristokuva. Niin. Ette te varmaan tiedä. Ja puro tulee siellä vuoristosta. Sitten siinä on sellaisia kansalpukuun lapsi siinä vuoren juurella patseraamassa ja äimistellet voikon korkki huono. Niin. Niin se on aivan krypyl se kortti. No, en mä voi semmoista seinän laittaa. Mulla on kaikki seinäkin vuorattu postikortteja. Mä oon kerännyt niitä vuosikausia. Mulla on, uskokaa pois, Suomen laajin postikortti koko ajan. No, mutta toihan on sitten siinä tapauksessa mulla on 8 760 321 postikorttia. Kaikkovaa maisemaa postikorttia. Ne kaikki seinillä. Kuinka monta huonetta sulla on? 1. Se on monen kertaan vuorattu se seinä. Silmää sen talven lämpimän pirään. Mutta yhtä kortti mä en voi laittaa mihinkään. No se on lattialla vaan. Mä olen hylännyt sen. Mutta jos tää minun niin kaivertaa, että voit teillä siellä se, mikä se on se matkailusiementäjä. Niin. Ei tää voi jonkun näköistä korvausta mun lähette. No mutta kysytäänpäs matkailusiementäjä Rappu von Rosenleviltä. Niin kysytään, että mitäs tässä tapauksessa, mihin lähetetään nyt nämä korvausvaatimukset tämmöisestä, kun on elokuvalippu? Tämmöisissä tapauksissa tietenkin nyt niin kuin voidaan sanoa, että
nythän on moni matkatoimisto vähän etuperällä ollut ja järjestellyt huonosti näitä matkoja, niin pitäisi sinne matkatoimistoon nyt ottaa kiireesti yhteys ja vaatia korvausta näistä kulunkeista, jos ei sitä muualta saa. No mä olen sen tehnytkin, mutta ei se mitään auta, kun ne sanoo vaan, että pois vaan postin tieltä. Jaha. En mä tiedä, mitä mä vallan teen. Mä tuun hulluksi kohta. No se on hyvä idea myös, jos ei muuta keksi. Niin, ehkä... kokeilkaa sitä. Joo. Eli ette näköjään ole jo kokeillut. Turpa kiinni siellä pääs. Ei yritä ruveta nyt soittelemaan. Joo, no... Tää menee ihan oloksi nyt. No kuulemiin nyt, Pär Ulof. Kuulemiin nyt. Mä nostan kauhean äläken tästä.